Joo, tässä taas. Tuosta oli sisäministeri Ohisaloa kohdistuneesta uhkailustahan nyt tuli se oikeudenkäynti. Itse asiassa mä yllätyin yhdestä asiasta tästä oikeudenkäynnissä. Ensinnäkin näistä uhkailusta. Surullista kyllä, niitä on alkanut olla jo johtuen, no on murroskausi, niin ihmisillä, no ääripäät vahvistuu. Se sijaan mua yllätti, mikä tämä ääripää oli. Mä lähdin olettamuksesta, että tämä on joku sekopää niin sanotusti oikeiston puolelta. Mutta se ei ollutkaan niin. Se oli niin sanotusti vasemmiston puolelta. Tämä mies, tai ymmärtää, 30-vuotias mies, eli hän katsoi, että tämän, mitä elokapinan tapahtuma, kun se elokapinan mielenosoitus oli, se sitä edellinen, niin siinähän poliisi käytti hippurisumutetta ja muita saadakseen sen hajotettua ja poistettua ne ajokaistalta. Ja tästä tämä uhkailija oli suuttunut ja piti sisäministeriä vastuussa tästä tapahtumasta. Ja oli sitten päättänyt uhkailla tässä asiassa. Ja tämäkin osoittaa sinänsä sen tilanteen, missä me ollaan. Oli vaarallista olettaa, että niin kuin mäkin ajattelin, että onko se joku ihmeen oikeistolainen sinänsä, että vihaa vihreiden maahanmuuttopolitiikkaa tai ympäristöpolitiikkaa tai jotain muuta. Ei ollutkaan. Hän on niin sanotusti vasemmistolainen tai vihreä tässä tapauksessa ja elokapinan kannattaja. Tai ainakin, no en tiedä onko se sinänsä jäsen, epäilen vahvasti, mutta ainakin kannatti niiden pyrkimyksiä tässä vaiheessa. Ja hyvin vastusti hyvin vahvasti poliisia sinänsä. Tässä tapauksessa syytteitä tuli myös poliisin niin kuin uhkailusta ja muusta vastaavasta. Eli tämä on aika mielenkiintoinen tilanne sinänsä. Ainakin minä katson, että tämä oli minulle mielenkiintoinen. Niin, mä tein olettamuksia, joka paljastui vääräksi. Eli silloin on aika tarkistaa kuplaansa. Mäkin aiemmin olin lähtenyt siitä, että esimerkiksi tässä politiikka-akselilla vihreät ja perussuomalaiset oli no, maahanmuuttoasioissa ihan eri kannalla. Ja mä lähdin olettamuksesta, että niitä haukuttaisiin niin kuin ryhmän toiselta puolelta. Mutta ei. Niitä tehdään myös sisäisesti. No, kai se osoittaa onko se perussuomalaisen niin kunnallispolitiikon se pahoinpitely juttu, siitäkin tuli vähän mielenkiintoisempi sotku. Mutta tämäkin osoittaa sen, eli niin sanotusti vihervasemmistonkin sisällä on hemmetinmoisia jännitteitä. Ja tässä tapauksessa, no, pidän tätä henkilöä niin kuin mielenterveysongelmaisena tai muita ainakin nyt sanotaan. Tietysti pitää kai odottaa vähän oikeudenpäätöstä, jos se ymmärsi tekojensa seuraukset, niin no, sitten se oli terve tässä tapauksessa ja tekee uhkailuja. No, vaaleilla valittuja edustajia kohtaan, jotka Suomen eduskunta on vahvistanut toimimaan kansanedustajana ja hallituksessa. Ei mikään hyvä juttu. Mutta tämä osoittaa sen, että ryhmien niin sanotusti sisällä on hemmetinmoista jännitettä. Ja sekin on alkanut purkautua nykyyhteiskunnassa hyvin ikävällä tavalla. Ja tämä jos sinänsä ei ole todellakaan hyvä merkki, niin kuin olen yleisesti puhunut. Me eletään murroskautta ihmiskunnan historiassa, mitä edellisiä on ollut niin kuin ensimmäinen maailmansodan, toisen maailmansodan jälkeen ja muut vastaavat kaudet. Tekoäly ja no, automaatio vie työpaikkoja, valtavat velkamäärät on tullut nyt ja nyt on pandemia, joka sotkee aika pitkälle, no varmaan ensi vuoteen ja luultavasti pidemmällekin tätä systeemiä tässä vaiheessa. Kaikki on tullut epävarmaksi. Ja epävarmana aikana, no, kaikki tilanteet kärjistyy. Ja tämäkin on osoitus siitä. Mutta hyvä oppitunti siitä, että älkää lähtekö heti olettamuksesta, että mitkä sen hyökkääjän motiivit voi olla, jos se hyökkää jotain niin kuin poliittista henkilöä vastaan. Koska ne ei välttämättä ne, mitkä tuli ensimmäisenä mieleen, niin kuin minä huomasin itselleni käy. Eli pidetään se mielessä. Tässä kaikki. Jatko.